Tuommoinen lakki päässä, kun kävi nuolemaan kirnua, niin eipä korvat sitten joutuneet sinne raskaan. Hän oli korvat tehty ja sen otta, jos vuodelta 69. Ja amerikkalaisten alkaa tulee sieltä niiden pakkipaan kolme, joka on se sarjojen takia pakkia. Ja sitten on pieni moottoripyörä. Ja tuossa pinnassa pakkipaisilla hokkalla on heitä kyllyssä. Ja vientikolla herkottelee aika tyylikkäästi Suhosin Tero. 69 on hänen autonsa. Ja sitten 205. Toki se on Matti Kuhn Herat 1200. Sillä sitä kulkee kyllä takarukkailla monenlaista rompakosta. Yeah, it's a old car, museum car rally around the Grand Sign every year. Ja sitten Tukiaisen Esa, oman aikansa autokaudesta, jolla 2024. Tämä on erittäin tyylikäs auto, kun minä katson 2024. Tämä on kuitenkin tuolla kilpapuolellakin tunnetut. Almost the same color. Sekä me ehkä ajoin tämmöisellä autolla, ja myöskin suomalainen Datsun on aina pystynyt tämmöistä autoa. Several of it. Afrikan takarirallissa. Tuommoinen suora putoskone, niin siinä on erittäin kaunis käyntiääni ja se on myöskin hyvin tasainen tuo putoskonekin käynti. Yksi oman aikakautensa kauneimmista autoista ehdottomasti. Tästä juuri asiantuntija kertoo, että tämmöiset 240 setat olivat Amerikassa käytettynä. Nice song. And a best color. Vuodesta 1971.
siihen Oskarin perustekniikkaan, mutta tuo Tori muotoilu on onnistunut. Tuossa Oskarin vasemmanpuolisessa takaiskunnassa on tämmöinen legendaarinen Oskarin pop-tarla. Näinhän niitä Oskareita aikanaan mainostettiin. Ja sitten tulee numero 213 Datsun tonni 600, eli tämä on niin sanottu PR510 torinoitu. Ja tuo auto tuli kustantani markkinoille, kun se 510. 68, että se on sitten 50 vuotta vanha tuo torinoitu. Tämä auto vuosina oli 7.9. Se oli aikanaan erittäin vahva auto myöskin, ja sitä pidettiin semmoisena Japanin BMW:nä. Se oli ajo-ominaisuuksilta erittäin hyvä, niin sanottu taittuva takasilta. Ja moottori oli myöskin tehokas ja varma käytinen, nykyaikainen kannen yläpuolisella nahka-akselilla varustettu kone. S-versio, se oli kaksi kaasutinta. Ja se oli tietenkin kaunis omana aikanaan, mutta se on minun urheilullinen auto. SSS-mallin tunnistin siitä, että tuossa takapilarissa oli ne kolme legendaarista S-kirjaa. Ja numero 216 Mersu, 450 SR pohjan verkki lähtenyt sinne liikenteeseen. Ja sitten tulee lenkkirautaa 217 kiloisen talon konvertitle. Ja jälleen 510 sarjalainen taksi, eli tämmöinen 214 Mentula Esa. Tämä on tosi vuosi 71. Näyttäisi aika lailla aikuisuudelta autonsa. Eli Datsun on kyllä, Datsun kestää, niin sitä aikanaan mainostettiin. Ja sitten yksi Datsunin mainos oli se, että pitkän päälle Datsun, en tiedä sitten mitä sitä aikanaan mainostettiin. 218 on Heinovaara Jukka ja Rikko Jäkuvar E-tiipellä. Ja siellä on peräti V12 moottori tuolla Jäkuvarin rokkapelin alla. Aikanaan eräs huoltokaveri oli huoltoasemalla kesätöissä ja tuli tämmöinen V12 Jaguar siihen huoltoasemalle. Ja huoltokaveri kysyi siitä omistajalta, että paljonkohan tämä vie satasilla bensaa, niin se omistaja sanoi, että se on aivan sama, menee sitä ämpäri tai kaksi, kun se vaan kuuluu. Ja varmaan se polttoaineen tullut, se on lähempänä sitä kahta ämpäriä. Ja tässä 219 Tapulaiset Arin Manta vuodelta 72. Tyylikkään näköinen alkuperäiskuntoinen auto. Sulla ei ole juures vai? Ei, kiitos. Nice. Ja 220 numeroa Mersu. 80 tuo on V8 koneella, 3,5 litroa. Ja
Look at this. 222 numerolla Tom Tanninen saa Sone 3 noin 72. Siellä on saapi perustekniikkaa tuolla lasikyllyn korin alla. Ja 202 numero on sitten perinteinen pitkävolkkani taas. Siitä on Heikki, tuolla 300 volkkorilla, mutta siinä on viisi varsinainen hyppiauto. Eskon vuoden 223. Valtaisu heli lähtenyt täällä kannallilla liikenteeseen. Siinä on kukko ja skoilinki. Speedfire, joka perustuu Grim Heraldin tekniikkaan, mutta siihen on istutettu tuollainen unhelmallinen kori. Helppohan siihen kori vaihtaa, kun siellä on varsinainen parkkirunta sitten alla. Ja siinä ihan tavallinen Ford Taurus numero 227. Todellakin hieno juttu, että näitä ihan tavallisia perheautoja arvostetaan. Yhdeksän tähän autossa. Mä voin ottaa tähän nyt. Hieno, että näitä hyötyajoneuvoja myöskin arvostetaan. Ja on entisöity uutta vastaavaan luntoon. Tyypillinen Mercedes-Benz-Porten ääni tästä poistettelee. Ja numero 233. Tuo ottaa on vielä noita 62, niin on lähtenyt sitä liikenteeseen. Tämmöisen Skoda Octavian kirjaampi malli, Tour Sport oli aikanaan Samin tunnettuna rallikorvilla. Ja herra, joka siis jo aikaisemmin mainitsin kuskasin Timo Parrakuunaa, niin hän eli tämmöisellä Tour Sport-Tourolla myöskin todella nopeasti. Ja sitten tähän kalliimpi Volvo omana aikanaan, 1464 Volvo. Lauri Kirjonen on lähtenyt sillä liikenteeseen. Moottori on vähän jatkettu. Veikon suurikokoinen Lauri tulee sieltä numero 235 kuikki. 455 kolme vuoden 73. Peltosen Jari on lähtenyt sillä liikenteeseen Imatralta. Venilauto on sitten saapuu italialainen urheiluauto numero 237. Lepensä Juho Alfa Romeolla, auton vuonna 74. Hieno avomalli ja sitten tulee legendaarinen Alfa Romeo 2038. Alamäki Tiina ja TT-tuot 300 junior. Ja tämä Alfa Romeo vuodesta 1969. Noin hienosti se pörähtää. Ja en muista minkälainen laskukaava näihin Alfa Romeoon kuuluu. Se oli jotenkin sillä tavalla, että levyjarrujen kaasuttelun kurkkujen eteenpäin vievien vaihteiden lukumäärin, niin se on ollut 15. Ja se on pientä numero 244. Kaarimäkin. Logi Veikkohan se siitä tulee äänellä. Ei Veikko hommille Suomen! Veikolla ei perinteiseltä ole mitään piirrettä. Oi, oi. No niin.
tämmönen hieno hieno korvi. Ja 247 on sitten vaatikäsin kolmossa tai neljätoiminnalla isoilla kiskuudeilla. Ja 249 on sitten Rajan 200 herätty. Ja siitäkin on todettu irti. Sitten tulee Morris Marina, Hartikaisen Risto, vuoden 78 antaa hänen autonsa. Tuo Marina ei ehkä ollut kaikkein onnistuneimpia englantilaisia autoja, mutta niittenkin saadaan sitä auton ulkonäköä aika paljon. Oli näitä vanhaardia ja näitä, jotka oli niinku ihan omassa kotissa. Perinteinen Volvo. Ja Mersu 241, Islanderi Jukka, 74, vuosimallin Mersu. Ja sitten kun Mersu Alfa Romeo jakkaasti, porukas viidettä tulee numero 254. Sinne jää sen pari. Vuonna aikovat tulla. Mikä se auto heillä on? Ja sitten tulee numero 243. Pivojen joukko Korkolla on 160. Omanaikaisen hyötyauto. Ja sitten tulee Tilvon ajoauto 256. Tilvon Vesa RS2 tällä Korkilla. Ja tätä on Ruskarin keikä joskus ajanut. Se on hyvä, että näitä...